Tulkaa pojat jeesaa! Kaks on mäessä! Nyt mä jumiin, mä olin 5 minuuttia jumissa, oli ihan älyttömän helppo paikka. Ainakin huomasin, että meni, meni puhti vähän pois. Kunto vähän vähän. Onks kaikki tästä selvinnyt? Tuossa kato joku nollapyörätä. Tulee väliä, mä jää tuonne jumiin jo kerran. Meneekö se kakkosella? Vai pöksättääkö se? Niin. Se oli hyvä, suunta oli väärä. Kato, yleisössä oli hyvä, mutta väärä oli suunta. Joo. Mutta ihan hyvin se lopu kuitenkin vettä. Etää tämmöinen. Nelari kannattaa olla. Oli toki. Nyt on tässä jumissa. Se on tota nollapyörä. Huoltomiehen, joo, huoltoukkoja. Tulee viimeisen perässä. Tämmönen. Niin. 3 tonnia saa käytetty. On mä vetänyt.
Oottakaa. Arkaa keulivää. Arkaa.
mitään. Tere ja Jumme ja kerran tuli rutta eteen.